Tämä katos, jonka räystään alla seison, sijaitsee Lappeenrannan satama-alueella. Tällä samalla paikalla oli aikanaan rakennus, jota kutsuttiin Jaakkolan kirkoksi. Nimensä se sai siitä, että sen oli 1900-luvun alussa suunnitellut rakennusmestari Jaakkola. Ja kirkoksi sitä kutsuttiin sen takia, että siinä oli torni ja julkisivussa kenties joitakin piirteitä kirkollisista rakennuksista. Rakennushan oli hyvin tyypillistä ja moni-ilmeistä 1900-luvun alun Jugend-tyyliä. Rakennuksen oikea nimi, virallinen nimi, oli kaupungin lihantarkastus- ja vaakahuone, joka taas johtui siitä, että tämä rakennus palveli kauppatoria, joka oli tuossa vieressä. Ja niin kauan kuin kauppatori oli täällä satamassa, oli myöskin Jaakkolan kirkko. Ja kun kauppatori 1950-luvun lopulla siirtyi kaupungin keskustaan takaisin, purettiin myöskin Jaakkolan kirkko. Kaikki ei kuitenkaan mennyt purkamisen mukana. Nämä pilarit tässä katoksessa ovat alkuperäisiä Jaakkolan kirkon pilareita, eli 100 vuotta vanhoja. Kerron teille Lappeenrannan sataman kaupunkikuvallisesta kehityksestä noin 200 vuoden ajalta. Tervetuloa! Nämä 4 kuvaa kertovat siitä, kuinka Lappeenrannan sataman rakennettu ympäristö on muuttunut vajaan 100 vuoden aikana. Rakennusten määrä ja koko ovat kasvaneet. Vasemmalla ylhäällä oleva mustavalkoinen kuva 1930-luvulta kertoo siitä, että uimalaitos on tuolloin ollut Kimpisenniemen kärjessä. Sitä ennen se oli Halkosaaressa, joka silloin todella oli saari. Sinne johti vielä 1930-luvulla puusilta. 1950-luvulla uimalaitos sitten siirrettiin Myllysaareen, jossa se edelleen on. Vasemmalla alhaalla oleva kuva kertoo suuresta tulvasta vuonna 1924, jolloin vesi nousi Rantatorille saakka. Oikealla alhaalla olevassa kuvassa erottuu selvästi vesitorni, joka 1950-luvulta lähtien on nykyisessä muodossaan toiminut kaupunkikuvallisena dominanttina. Sen avulla on helppo suunnistaa, koska se näkyy joka puolelle kaupunkia. Oikealla ylhäällä oleva kuva esittää Lappeenrannan kaupungin satamaa tänä päivänä. Tämä Johan Knutssonin maalaus Nikolain Valleilta linnoituksen suuntaan 1850-luvulta tuo esiin 2 tekijää, jotka voimakkaimmin ovat vaikuttaneet Lappeenrannan julkiseen maisemakuvaan. Yhtäältä sijainti Saimaan rannalla ja toisaalta kumpuileva maasto. Pieni kuva on valokuva samasta maisemasta vuonna 2015. Lappeenranta sijaitsee Salpausselän jatkeella. Pääosa kaupungin keskustasta sijaitsee harjun päällä sekä sen pohjois- ja etelärinteillä. Jyrkät rinteet antavat satamalle sen harvinaisen amfiteatterimaisen muodon, jonkalaista ei missään muualla maamme satamissa näe. Kaupungin ensimmäinen asemakaava, jonka on laatinut Erik Aspegren 1650-luvulla, käsittää vain linnoituksen alueen. Kaava on hyvin pelkistetty, eikä siitä lainkaan ilmene se, että vesiliikenne oli tuolloin se tavallisin matkailumuoto, koska tiet olivat tuohon aikaan hyvin heikkokuntoisia ja verkosto kovin harva. Näitä asioita ovat kuvanneet Mirkka Lappalainen kirjassaan Pohjolan leijona ja Herman Lindqvist kirjassaan Kun Suomi oli Ruotsi. Tässä on niin sanottu keisarin kaava vuodelta 1892, jonka laati maanmittausinsinööri Albin Hannikainen. Siinä merkittävin itä-länsi suuntainen pääväylä kulki pitkin Raastuvan katua. Marian kirkko on keskellä puistoa ja vasta vuonna 1898
toteutui kaupungin insinööri von Schulzin 10 vuotta aikaisemmin esittämä ajatus, jonka mukaan Valtakadusta tulisi itä-länsisuuntainen pääväylä. Silloin kirkon pohjoisin sakara jäi jalankulkuväylälle ja ongelma ratkaistiin tyylikkäästi muuttamalla sakara arkaadiksi, jonka ali jalankulkuliikenne ohjattiin. Kenties kaupunkimme urbaanein kohta. Tässä on erittäin tarkka ilmakuva vuodelta 1937. Ranta kylpylaitoksen ja kasinon edustalla on jo saanut jotakuinkin nykyisen muotonsa. Maarian kirkon edessä rakennetaan niin sanottua tapanaisen taloa. Kaupungissa on jo muutamia kerrostaloja, mutta yksikään niistä ei ole hissitaloa. Lappeenrantaa pommitettiin rajusti talvisodan aikana 1939-40. Pommituksen jälkiä näkyi vielä 1950-luvulla. Muun muassa kauppahallista on hävinnyt puolet pois. 1960-luvulla on kaupunkikuva jo melkoisesti muuttunut. Hissillisiä kerrostaloja on tullut runsaasti lisää ja uimalaitoskin on siirtynyt Myllysaareen. Sataman laitureitten lukumäärä on moninkertaistunut. Ja tältä satama näyttää nyt. Tämä on tiettävästi vanhin kuva tulevasta rantatorista, joka kuvanottohetkellä on lähes kokonaan vielä veden peitossa. Taustalla näkyvät Marian kirkko, kellotapuli, raatihuoneen kellotorni ja nykyisen kauppakadun varrella ollut paloletkujen kuivatustorni. Näiden edessä on Volkhoffin kauppakartano sivurakennuksineen. Leopold Kerppel on 1850-luvulla maalannut tämän akvarelli, jossa kaupungin lahti on kuvattu nykyisen kylpylaitoksen itäpuolelta. Keisari Aleksanteri III on tässä keisarinnan kanssa matkalla huvipurrelleen, joka oli kiinnitettynä niin sanottuun keisarin laituriin kaupunginlahden suulla. Samoihin aikoihin 1800-luvun loppupuolella on otettu tämä kuva linnoituksesta kaupungin suuntaan. Tuleva rantatori on vielä suureksi osaksi vesialuetta. Kirkkokatukin päättyy veteen. Kipparikatu 1800-luvun lopulla. Vasemmalla takana näkyy vuonna 1894 rakennetun postitalon katto. Heinä on osin korjattu linnoituksen valleilta. Kuvaaja on siirtynyt kadun tasoon. Sokkelit ovat korkeita, jolloin talo säilyy kuivana. Talojen välissä on korkea lankkuaita, jossa upea portti pihalle. Torielämää vuonna 1903. Rantatori on vielä päällystämättä. Kauppapaikka on kuitenkin hyvä, sillä vesiliikenne ja maantieliikenne kohtaavat, eivätkä ostajatkaan ole kaukana. Samoihin aikoihin nykyisen kylpylaitoksen kohdalta torin suuntaan otettu valokuva. Postitalo on jo rakennettu torin länsipuolelle. Tällä kortilla on jollekulle toivotettu hyvää joulua joskus. Ilmakuva torialueesta 1920-luvulta. Torin länsipuoliset korttelit ovat valmiiksi rakennetut, samoin kauppahalli ja Jaakkolan kirkko. Laivaliikenne elää vahvaa kautta. Kirkkokatu ei enää pääty veteen, vaan torille. Sataman länsipuoli on saanut jotakuinkin nykyisen muotonsa. Torin länsipuolella olevat korttelit rakentuivat vuosina 1894-1919. Niiden kaupunkikuvallinen merkitys torialueelle oli erittäin huomattava. Kauppahalli rakennettiin vuonna 1903. Suunnittelija oli viipurilainen arkkitehti Allan Schulman. Takana pilkottaa Jaakkolan kirkon torni. Venäläisten sotilaiden mielenosoitus vuonna 1917.
Keisari on luopunut vallasta ja sekä Venäjän että Suomen suurruhtinaskunnan tulevaisuus on hämärän peitossa. Kuvan ylälaidassa erottuvat Marian kirkon torni, kellotapuli, raatihuoneen kellotorni ja palolaitoksen torni. Kenraali Mannerheim vastaanottaa suojeluskunnan paraatin Rantatorilla vuonna 1919, taustalla kauppahalli. Lappeenrannan merkittävät kauppiaat Leino ja Pärnänen autoajelulla perheineen 1920-30-luvulla Kipparin kadulla, taustalla satamakahvila. Tori elämää 1950-luvulla. Toiminta on vilkasta, vaikka kauppahallista on toinen puoli tuhoutunut pommituksissa. Liikenneväylät ovat jossain määrin jäsentymättömät, mutta liikennettäkin on melko vähän. Jaakkolan kirkon takana näkyvät suuret halkovarastot. Kaupunki on suurimmaksi osaksi puulämmitteinen. Vasemmalla alhaalla oleva tontti on vielä rakentamatonta varastoaluetta. Heikki Auvusin kortteli, jossa toimi hänen huopatehtaansa. Edessä olevassa talossa toimi myös Kohvakan kauppa. Tässä Kohvakan kauppa, jossa oli myös vaate, hattu ja rihkama osasto. Tässä vilkasta torielämää 1950-luvulla. Ja sama taiteilija Arne Tegelmannin herkullisesti ikuistamana. Tässä on sitten vertailukohtana torielämää 2000-luvulla. Vuonna 1924 nousi Saimaan vesi poikkeuksellisen korkealle. Suurin osa toria jäi veden alle. Kuvaaja on seissyt kirkkokadun päässä. Tulvan takia piti rakentaa tilapäisiä laitureita ja siltoja. Vielä 1950-luvulla oli vesiliikenteellä merkitystä. Edessä olivien soutuveneiden paikalle rakennettiin myöhemmin niin sanottu maalaisten laituri. Markkinat 1950-luvulla Rantatorilla. Edessä on kauppahalli, jonka tälle puolelle on pystytetty niin sanottu surmanajopytty, jossa moottoripyöräilijä ajoi kuolemaa halveksuen ison puisen tynnyrin pystysuoria seiniä pitkin kierros toisensa jälkeen. Yleisö seurasi näytelmää tynnyrin yläosassa olevan telttakatoksen alla. Horisonttiin on ilmestynyt kaksi uutta korkeaa rakennusta, maalaisten talo ja seurakuntatalo. Marian kirkon alapuolella näkyy niin sanottu säätiön talo, joka oli alun perin rikkihappotehtaan pääkonttori. Pikkupoika on torimatkalla päässyt isovanhempiensa kanssa oikeaan valokuvaan vuonna 1947. Taustalla kulissi, jossa on kansallisromanttinen järvimaisema. Jaakkolan kirkon piirustuksiin liittyy mielenkiintoinen arvoitus. Katolle on piirretty jonkin tornin varjo. Mitään sellaista tornia, joka olisi voinut heittää varjonsa esitetyllä tavalla, ei ole koskaan kuitenkaan ollut. Todennäköistä onkin, että piirtäjältä on lipsahtanut hiukan tussia melkein valmiille piirustukselle. Hyvänä piirtäjänä hän on tehnyt siitä jonkin tornin varjon, koska tussiläiskän poistaminen ei enää ollut mahdollista pilaamatta koko piirustusta. Jaakkolan kirkon ja kaivorakennuksen välistä näkyy Halkosaaressa sijaitseva kanottivaja. Halkosaaressa on vieläkin piirustuksen esittämä katos, joka on rakennettu 1895. Aluksi sen sijoittamista on harkittu asemepiirroksen mukaan niin sanotun keisarilaiturin kohdalle. Samaa muotomaailmaa edustaa 1950-luvulla Jaakkolan kirkon paikalle rakennettu katos, jossa on vanhat 1900-luvun alusta peräisin olevat Jaakkolan kirkon alkuperäiset pylväät. Valurautapylväät olivat oikeastaan postimyyntitavaraa, joita saattoi valmistajalta tilata. Samassa myyntikuvastossa saattoi myös olla valurautaportaiden rakennussarjoja.
Linnoituksen kärkeen niin sanotun sotakorvauslaiturin kohdalle rakennettiin vuonna 2004 paviljonki, jonka ulkonäössä on piirteitä Halkosaaren ja sataman paviljongeista sekä Jaakkolan kirkosta. Torinvieruskorttelit muodostavat ehjän kokonaisuuden ja antoivat koko torialueelle kaupunkimaisen ilmeen. 1950-luvun lopulle oli leimallista liikenneväylien jäsentämättömyys ja talojen vähitellen tapahtuva ränsistyminen, kun tori oli siirtynyt nykyiselle paikalleen kaupungin keskustaan. Rantatorille tuli vähitellen uusi betonipäällyste. Takana oleva kulmatontti, joka oli aikaisemmin toiminut torikauppiaiden varastoalueena, oli edelleen rakentamatta. Tonttia ympäröivä lankkuaita oli vaihtunut verkkoaidaksi, joka ei suinkaan parantanut kaupunkikuvaa. Rantatori toimi vuodesta 1890 aina 1950-luvun lopulle asti vilkkaana kaupan ja kaupunkilaiselämän keskuksena. Uudisrakennukset ja uusi betonilaatoitus eivät tuoneet elämää takaisin perinteiselle kauppapaikalle. Koko alue on muuttunut tylsäksi ja persoonattomaksi. Uudet rakennukset, jotka korvasivat 1970-luvulla vanhat monimuotoiset talot Rantatorin kupeessa, eivät lisänneet ympäristön viihtyisyyttä. Persoonaton rakentaminen rakennusliikkeiden ehdoilla oli silloin ajan henki. Arkkitehti Matti Vesikansa osoittaa piirustuksillaan, kuinka moni-ilmeistä kaupunkikuvaa tuhottiin maassamme surutta edistyksen lipun alla. Toinen kuva kertoo siitä, että sama talotyyppi kelpasi paikkaan kuin paikkaan. Tarvittaessa maasto muokattiin talolle sopivaksi, harvemmin voitiin talo suunnitella maisemaan sopivaksi. Tyhjä, verkkoaidalla ympäröity tontti antaa lohduttoman lisänsä tyhjentyneen Rantatorin rakennettuun ympäristöön vielä 1980-luvulla. Myöhemmin mainitulle tontille rakennettiin kolmikerroksinen kerrostalo, joka olisi pitänyt rakentaa korkeammaksi, koska naapurin tuli talo, jonka korkeus noudatti niin sanottu Meijerin talon korkeutta. Kaavoitus ja rakentaminen eivät kulkeneet oikeassa järjestyksessä. Kaupungin arvokasta ranta-aluetta ryhdyttiin määrätietoisesti kehittämään arkkitehtikilpailun avulla 1980-luvulla. Sen seurauksena rakennettiin myös uudet myymäläkiosket. Satama-alue alkoi vähitellen muuttua elävämmäksi. Uusi esiintymislava toi oman piristävän lisänsä. Torin vieruskortteleita ryhdyttiin myös korjaamaan mielenkiintoisempaan suuntaan. 1900-luvun alussa päättyi kirkkokatu vielä veteen, mutta kuvan oikeassa laidassa on selviä merkkiä määrätietoisesta rantarakentamisesta. Kasinon puisto muistuttaa vielä metsää tai hakaa. Mustavalkoinen värikuva on käsin väritetty. 1950-luvulla on torialuetta levitetty niin, että kirkkokatu osuu torille eikä veteen. Rantakiveys ei ole yhtä hienoa ja huoliteltua kuin nyt, mutta ahkerasti pidetään kuitenkin paikkoja siisteinä. 1930-luvulla alkoi Kasinon puisto olla jo puiston näköinen. 1900-luvun alussa oli Kylpylän ranta vakituinen veneiden säilytyspaikka. Kylpylän toiminta on laajentunut veden päälle. Mäen päällä näkyy toimelijan lääkäri Buchin talo. 2000-luvulla on kasinon eteen tullut myös toimintaa, mutta kyseessä ei ole kylpylätoiminta, vaan viihdytystoiminta. 1930-luvulla sai kylpylaitoksen ja kasinon ranta nykyisen muotonsa. Kuvan tytöt ovat ilmeisesti menossa kasinolle tanssimaan. Varhaisena kevättalven päivänä 2000-luvulla ei kulkijoita vielä montaa ole. Puistosta ovat pensaat hävinneet ja tilalle on kasvanut isoja puita. Kokonaisvaikutelma on ilmava.
1800-luvun lopulla matkailijat ylistivät Lappeenrannan idyllisyyttä. Vehreyden peittämillä rinteillä oli valkoisia taloja punaisine kattoineen. Tässä kuvassa on ylimpänä lääkäri Buchin talo. 1950-luvulla on taloja jo tullut lisää ja niiden koko on kasvanut. Ylimpänä harjulla erottuvat Saimaanlinna, Marian kirkon torni ja kellotapuli. Tähän päivään tultaessa on rakennusten volyymi lisääntynyt huikeasti. Massaa ja kerroksia on tullut lisää. Arkkitehti Eino Forsmannin 1913 suunnittelema kasino on jotakuinkin säilynyt alkuperäisenä. Arkkitehti Gustav Strengel voitti kylpylaitoksen arkkitehtikilpailun 1910. Talo rakennettiin hänen suunnitelmiensa mukaan ja valmistui 1912. Se on myös säilyttänyt liki alkuperäisen ilmeensä. Kylpylä oli jo 1900-luvun alusta lähtien tunnettu koko maassa. Tässä kuvassa 1900-luvun alkupuolelta näkyy koko kylpylaitoksen ja kasinon ranta. Veneet on jo siirretty muualle, rantapromenaadi on nykyisellä paikallaan ja jotain rakennustyötä tehdään kylpylaitoksen tällä puolella. Lappeenrannan satamasta ympäröivine rinteineen on kehittynyt vuosikymmenten mittaan hieno kokonaisuus, jossa ihmiset viihtyvät. Se on kokonaisuudessaan kaupungin paraatimaisemaa, jota on jalostettava määrätietoisesti, mutta samalla hienovaraisesti. Sitä ei saa pilata ahneudella ja taitamattomuudella. Tästä meidän lappeenrantalaisten on hyvä jatkaa.